Suomessa on satoja lukioita. Pieniä lukioita, suuria lukioita, hauskoja lukioita ja omituisia lukioita. Kuvataidelukioita, urheilulukioita, musiikkilukioita sekä kielilukioita. Mutta kuinka monta sellaista lukiota on, jotka järjestävät vuosittain opiskelijoilleen ilmaisen koko illan festivaalin? Niitä ei ole montaa, ja ne ovat kaikki Steiner-lukioita. Tämä on Steiner Fest. Kiitos Steiner Fest! Suomen suurin lukiofestivaali.